Taas testaillaan joulupöydän herkkuja. Tällä kertaa meillä on sillit. Jakaa mielipiteitä, tiedän. Itse tykkään, kaikki välttämättä ei. Ja silli ei ole kuitenkaan se helpoin, millä löytää viiniparia, niin lähdetään kokeilemaan. 2 aivan erilaista viiniä. Mulla on tässä tämmönen uutuusviini Grand Solan Sauvignon Blanc ja sitten on tämmönen hyvin suosittu Ruppertsbergerin Grand Imperial Riesling. Ja 2 eri sillilajia. Mulla on sinappisilli ja sitten tämä toinen oli rapumarinoitu silli. Lähdetään maistaa. Otetaan rapumarinoitu silli. Oikein hyvä. Yllättävän hyvä yhdistelmä. Maistetaan vielä tämän Rieslingin kanssa. Joo, ja sitten koitetaan vielä tää sinappisilli. Sinappisilli ja Ruppertsberger meni oikein hyvin. Sinappisillin kanssa tää uutuus Sauvignon Blanc, se jotenkin katosi ihan täysin. Viinistä ei jäänyt oikein mitään jäljelle, mutta se toimi tosi kivasti tämän rapumarinoidun sillin kanssa. Eli tässä on mun pari ja tässä on mun toinen pari. Eli ehdottomasti sinappisillille Ruppertsbergerin Grand Imperial Riesling ja rapumarinoidulle Grand Solan Sauvignon Blanc. Tätä ei kovin monesta myymälästä löydy, eli se kannattaa tilata etukäteen Alkosta. Siinä ei tule mitään lisämaksuja. Tilaa lähimpään Alkoon ja käy noutaa sieltä parin päivän päästä.